Me sijaitetaan yhdet Orgoviksi, eli Jarni Metsälä, Erkki Mäkelä, Kari Mäkelä ja Antti Metsälä. Millähän korkeudella tätä pitäisi pitää? Siberia Husky-joukko on kyseessä. Jos ollaan oikeassa ja kun väriä katselee, niin ollaan varmaan oranssi. Radalle 3 kilpailuja, meni 102-103-1, voitte tulla jo tutustumaan. 102-103-1, Kankaa Jari siellä. Täällä. Aro on jo vanha ja se on mennyt jo yhden radan. Kukas tää on? Tätä mä en tunne. Kuka ohjaaja? Okei. Siberia Husky joukkueesta on sen viimeinen koira radalla. Ja sen jälkeen nähdään radalla sitten Dobermannit, Akidopperit. Kyllä. Voi mietitään, kun toisi, joka tuolla poikittaa.